kaverillani oli oma hiihtomäki. Ja sinne piti sitten suunnitella hiihtomajaa. Jyrkkä rinne ja eikä ollut tietä siinä ja niin poispäin. Ja meni siinä 2-3 vuotta, että tutkittiin, että minkälainen ratkaisu sinne löytyi. Suhteet on yhden suhde kahteen, siis nämä korkeus ja leveys, ja pi on siinä yksi ratkaiseva osa, eli toinen kehän elementti. Sitä kuori on joku paltoista. Se on ihan puhdasta matikkaa. Mutta se oli sikäli hyvä, että kun se oli puhdasta matikkaa, niin sen ensimmäisen muotin tekeminen, joka tehtiin puusta, niin se oli yksinkertaista tehdä, koska se oli, sillä oli selvät matemaattiset säännöt. Ei ollut mitään siis vaihtoehtoa, se oli vain se, mikä toi matematiikka antoi itoiksi. Kun ajatellaan, että aina kun rakennetaan mökki, niin sinne tulee betoniset kaikki ja täytyy olla näin ja näin, että ilmanvaihto ja raadonit ja muut tämmöiset pääsee menemään ja pitää olla hirveä takka ja tämmöinen turvamuuri. Ja tämähän on butterfly, siis toisin sanoen, sehän on kevyt viedä pois, tuoda, pikkusilla hämähäkin jaloilla seisova, tukevasti. Esimerkiksi elokuussa, mä sanon siitä sisältä, kun sinne pani kynttilät sinne sisään, näiden niin kutsuttujen vuodetuolien reunoille, ja meni, oli sisällä, niin se oli kuin, mä käytän sanoa, että onko se vähän uskallettua sanoa, mutta se oli kuin kohtu, se oli fantastinen fiilari, siis se otti syliinsä. Mutta eihän se mikään mökki ole, siis sehän on ilman muuta selvä. Se on vapaa-ajan jumalainen niin kuin action, fiilari, yhdessäolo täällä. Oikeastaan luonnostahan tapaa paljon tämmöisiä muotoja. Sienet, kivet. Harvoin luonnosta löytyy kantti kertaa kantti kiveäkään. Kehitys tulee eittämättä viemään johonkin edellä esitettyyn suuntaan. Asiassa piilee kuitenkin toistaiseksi tietämättömiä vaaratekijöitä. Teknillisen asuntokoneen aikaansaama täydellinen ihmisen luoma ympäristökulttuuri tekee siitä pakenemisen mahdottomaksi ja voi aiheuttaa kestämättömiä hermostollisia paineita. Suomessakin on kehitetty Futuro-niminen muovista valmistettu tulevaisuuden talo. Tämä lentävää lautasta muistuttava rakennus on hinnaltaan suhteellisen kallis, eikä sen teknillinen varustetaso ole tavanomaista omakotitaloa kummempi. Jag tyckte att det såg bra ut helt enkelt och det var någonting helt nytt. Jag tyckte att vi kan satsa på det här och försöka se hur det ser ut i verkligheten sedan om vi
vad vi sätter igång med tillverkningen av dessa formar. Tämän tuotteen markkinointi, niin he aloittivat sen väärästä päästä. Eli he veivät sen Stockmannille, siis Stockmannin alaosastoon, jossa siis, mä käytän sanaa, en mä sano negatiivisesti mielessä rahvas, mutta peruskansa kävelee. Kuka niin kutsuttu potentiaalinen ostaja ostaa näin kallista ja eksklusiivista tuotetta kuin tämä on, jos siellä on käynyt kaikki kansa? Tämänkaltainen markkinointi, jotta se olisi oikein johdettu, olisi pitänyt miettiä, mä käytän ihan vaan leikilläni sanaa, että esimerkiksi apteekkarit, dynaamiset, modernit apteekkarit, lääkärit, ketkä tahansa tämänkaltaiset, jolla on niin kuin globaalista elastiikkaa ja niin edelleen. Ja ihan samalla lailla, millä myydään mersuja tai muuta. Siis toisin sanoen luokiteltu se mersuksi tavallaan tämä. Autolautta Fintpartnerin ravintolassa on tuskin ennen ollut näin sekaista. Täällä valmistellaan kuumeisella kiireellä vientinäyttelyä. Näyttely liittyy osaltaan valtion vienninedistämiskampanjaan Englannissa. Samalla se on erinomaista kansainvälisen kaupankäynnin harjoittelua niille 160 kauppatieteiden opiskelijalle, jotka ovat vapaaehtoisesti mukana sitä järjestämässä. Mä olin alun perin siellä semmoisen tölkkifirman esittelijänä, mutta jossain vaiheessa sitten mä siirryin sinne Futuron esittelijäksi myöskin. Ja jotenkin se sopi se Futuro tähän Marimekkoon ja kaikkeen semmoiseen uuteen, mitä siinä muutenkin vietiin siinä laivassa maailmalle. Muuten voidaan yhtyä näyttelyn johdon mielipiteeseen, jonka mukaan tämä on ollut paras mahdollinen tapa antaa ylioppilaalle mahdollisuus niin sanottuun osallistumiseen. Se lähti vasta liikkeellä sen toisen talon jälkeen, kun lähti Lontooseen tähän näyttelyyn. Ja jopa prinsessa Margaret kävi talossa, kun laiva oli Thamesilla. Ja sen jälkeen sitten rupesi tapahtumaan ja... Det kom inom de närmaste månaderna kom det in 400 stycken förfrågningar som jag hamnade sedan att gå igenom och försöka välja ut lämpliga såna här aspiranter för licenstillverkning i olika länder. Toimin niin kuin supervisorina ja jos oli ongelmia, niin kutsuttiin suhkut nopeasti niin kuin paikalle. Että kapsäkkä oli pakattu melkein jatkuvasti. Että. Yksi kysymys oli se, että onko tämä nyt niin kuin kolmannen maailman asuntopulman ratkaisu.
Ja siihen mulla oli pakko noin kuin vastata, että ei. Sen takia, että se oli tietysti liian kallis ratkaisu siihen. Siis maanjäristyksiä ja kaikki taifuunikysymykset ennen kuin ne saivat sinne rakennuslupaa edes Japaniin, niin ne tutkittiin melko tarkkaan Jokohamassa yliopistossa. Siinä mielessä niin se soveltus tietysti tämmöisiin katastrofikysymyksiin. Futura представляет собой эллиптическую форму, разделенную на 16 сегментных элементов. Элементов позволяет обойтись без подъемных механизмов при монтаже. Элементы соединяются болтами с прокладками. Обычная комплектная поставка включает сантехническое, вентиляционное и электротехническое оборудование со светильниками. Sputnikki oli erikoistunut nuorison matkailuun. Ja ne oli kaavailu, että koko vuori olisi niin kuin täynnä futuroita. Ja sitten laskettelijoille taukomajoja. Ja vuoristoretkeilijöille taukotuviksi sinne. Että siellä 12 hengen ryhmät olisi voinut muutaman vuorokauden viettää. Ja tarkoitus oli se, että ne olisi niin kuin helikoptereilla nostanut nämä talot valmiina sinne. Koska tuonne 3000 metriä se on aika raskasta rakentaa perinteisillä tavoilla. Für alle Kunststoffhäuser gilt, sie sind billiger als konventionell gebaute Häuser und haben eine ähnlich lange Lebensdauer. Das Fertigheim aus der Retorte. Mobil, modern und billig. Tämä on niin kuin tällainen vapaa-ajan asunto, pallotalo, siis joku muna. Ja mitä sieltä munasta olisi voinut tulla? Ihan mitä tahansa. Siis mitä rakennelmia, mitä, niin kuin mä sanoin, että tämähän on kevyt askelinen, eikä raskas maapohjaan uppoutuva, vaan kevyt hämähäkki, joka voi, taikka sanokaa me leppäkerttu, joka voi lentää pois toiseen paikkaan. Nach diesen Prüfungen wird es möglich sein, mit Kunststoffhäusern auch mehrgeschossig zu bauen. Vorläufig aber sind diese Kunststoffhäuser für den Freizeitbedarf gedacht. Freizeit, für die im Jahre 1980 100 Millionen Europäer frei sein werden. Kokemus oli tämmöistä ulkomaankaupasta kovin vähäistä, joka tietysti myöhemmin huomasimmekin, että ehkäpä näissä neuvotteluissa, joita minäkin olin sitten alun perin käymässä, taikka sanotaanko kalkkyloimassa niitä mahdollisia lisenssimaksuja, että kenties sieltä jäi 1-0 puuttumasta siitä hinnasta, mikä sillä olisi voinut saada. Sehän oli kuitenkin se tärkein lisenssi. Siitä kyllähän sitä odotettiin paljon juuri nimenomaan tästä Yhdysvaltojen lisenssistä. Tätä kuotiin niin kuin ulkona nyt lentokentällä valmiiksi tämä talo. Ja sitten piti helikopterilla lentää tämän Philadelphian keskustaan. Mutta siitähän nyt ei sitten loppujen lopuksi tullut mitään. Koska 69 suurin osa näistä helikoptereista, jotka olivat tarpeeksi isot tätä varten, olivat Vietnamissa. Yksi ainoa oli Philadelphiassa ja se oli tänä päivänä rikki. Ja mainosta hän oli mennyt
joka lehteen ja näitä lehtimiehiä oli tulossa ympäri koko Yhdysvaltoja ja... Ja se oli nyt sit vaan. Mä istuin siellä niin kuin talon alla ja muutama olutkuori mukana ja lehtimiehiä joka paikalla. Ja kyllä se oli suuri pettymys. Että silloin vaan se siirtyi niin kuin se seuraavaan päivään tämä siirto ja tehtiin sitten niin kuin maanteitse ja keskellä yötä ja ne saivat kaataa aika paljon puitakin, että saivat tämän leveän talon sitten puistoon. Mutta kyllähän se sitten sinne tuli. Well, I guess 15, 20,000 inquiries come in from all over the United States as to where they could see one of them, where they could get into one, see what it was like, and, you know, possibly buy it. There's a tremendous amount of interest in it. Miehet olivat enemmän kiinnostuneet. Se oli kai juuri tuo vähän tunne, että tämä on niin kuin tämmöinen cocktail-kutsupaikka ja se on niin kuin jännä. Ja kaikki olivat tosiaan siinä niin kuin pöydän ympäri ja se yhdessäolo oli hyvin tiivis siinä. Että se oli niin kuin... Naiset olivat vähän varovaisempia. Se oli enemmän noin, että jaha, no minne mä panen vaatteet ja minne mä panen lakanat ja tyynyt. Ja, että sehän oli se ehkä suurin virhe, että siinä oli... Liian vähän säilytystilaa. Että se oli se kysymys mä sain usein, että minne mä laitan sitä ja sitä ja sitä. America was going into the space, into to the moon. The economy was excellent in the United States and people were thinking in terms of second homes, perhaps. People who were in business were thinking, well, hey, that could be a great item for housing my business or for doing what I want. It just naturally came along at that moment in time when everything seemed to interconnect. Fiberglass has wonderful property of not deteriorating from weather or anything like that, and these units are timeless. They'll fit into any time and any place. So rapidly that they now outstrip our energy supplies. As a result, we face the possibility of temporary fuel shortages and some increases in fuel prices in America. What is needed now is decisive and responsible action to increase our energy supplies, action which takes into account the needs of our economy, of our environment, and of our national security. We had some ideas of how to get it. We went into a couple of land deals on there with very little money down. And when the oil crisis hit and everything was financially extremely unstable, the project just collapsed of its own weight. There was nothing we could have done at that particular moment, so we just kind of let it slide, hoping
hoping against hope, I think, that some angel would come along and show us what to do. Kunst und Kommerz gehen zusammen mit Christo, dem Schöpfer. The first thing I did, I put a cat into it. And I thought it's a round house where is the best place to sit. And cats always find out where the best corners are. But there was no corner. It was a round one. So the cat got crazy. I said there must be something going on in this house because the cat was running around like mad and didn't find a place. So I thought this energy must be the pigments of a very creative situation. And I had also developed in the plans a spiral case inside leading into the house. So it was a complete conception and the combination of earthly and unearthly living space. Futuro House was a future house for discussions, for creative work, for getting my friends to Düsseldorf. And everybody came, not the locals, but Linda McGill, the first swimming girl crossing the channel between Dover and Calais. The Kuwaiti royal family came. And there is, of course, Andy. He is sitting together with Arthur Paul, the creator of Playboy. Christo came, who packed it. So everybody had his own attitude coming to me to be free from gravity, from earthly nourishment. They got into another nourishment. They got into the nourishment of a future world. See oli 95 aasta jõulud. Et see oli nagu selline müüt, et jõuluvana tuli Lapimaalt ufoga. Siis oli lastele suur jõulumaa ja see oli jõulumaa avapidu. Siis tuli jõuluvana ja saluut ja jõuluvana tuli ufost välja. Seal videofilme näidati lastele. Sees päkapikud pakkusid piparkooke, küpsiseid komme ja ekskursioonid, laste ekskursioonid käidi. Kõigepealt ufost läbi, siis sõideti põhjapõtradega ja siis mindi jõulumaale joonistama mängima. Suunnitelmejahan ehti tulla silloin 70-luvun alussa, niin vaikka kuinka paljon eri puolille. Puhtaasti Futuro-yksikköinä
tai sitten yhdistettyinä näitä Casa Finlandien muita tuotteita. Ja... Tässähän on kysymys lähinnä helppohoitoisuudesta. Siis ei tarvitse maalailla eikä korjailla, vaan kysymyksessä tulee ainoastaan pesutoimenpiteet. Inflated rotation ellipsoid is a space that is not surrounded by walls. It's surrounded by the endless space of your imagination. The arts of the future is fantasy enriched with the results of science.